Esittelet ensin. Ei kun mulla on yskä valmiiksi. Tässä mä yritin jotain kodesannia vetää tosta, mutta se on niin pahan maku. Kerro nyt ensin mitä oot vaikka syömässä ja kuka olet. No tää on Naga Moritz ja mä oon Esko Saukkonen ja mä vedän tästä sit vissiin kokonaisena tänne, ettei rupee puputtaa eikä vittu tätä napustella sen kummemmin. Sinne meni vittu. On tää jumalauta. Mut noita ehkä kannattaa vetääkin, jos ei halua kokonaisena. Vittu. Ei vittu, ei nyt tää saa yhtiin. Oi jumalauta. Tuntuu niinku... Iso mies rupes kärisee. Ja siis oliks kyseessä nyt maailman vahvin chili? Oli. Mitä sipsi? Otatko toisen? Ota sipsi. Mä otan tuon valmiin. Et sitten tänne ikään. Kokonainen naga. Hei. Mitä toi teki? Kokonainen naga. Ota ne lasit. Ihan totta. Kerralla vetä. No ei nyt tyhmä saa olla saatana. Mutta mies piti sanansa. Ei saatana jätkä. Ota ne lasit pois, se on ihan Kyllä, tää on paperi. Käy hakeen paperia, Jouko. Voi Jeesus vitun Kristus. Kato mun paluupa! Onks noin kyyneliä vai hikeä? Joo. Ei saatana. Aika.